Joo, hyvää päivää. Tässä on Musa JJ4 ja haluaisin aloittaa tällaisen Minecraft Let's Play. Todellakin tykkään tästä pelistä. Tämä pelihän on siis Minecraft. Joo, jos tiesitte tämän nimen, niin se on hyvä asia, koska tykkäätte varmasti tästä pelistä. Anteeksi kirkaus, kun siskoni säikätti. Ja näistä tosiaan, näistä lampaista saa tosi hyvää ruokaa, että... Joo. Näistä saa tosi hyvää ruokaa, että nää kannattaa tappaa. Mutta tuo nyt ei kuole, varmaan joku koodi päällä. Joo, ja tosiaan, että... Joo. Tässä on nyt tällaista, että puulla nyt ei tee mitään hirveästi. Ei tee mitään, koska dirtti on sen elämän avain. Tämä pelihän koostuu siis vain lumesta. Tässä ei ole mitään muuta kenttiä kuin lumikenttiä, joka on aika hyvä juttu, koska itse tykkään talvesta enemmän kuin lumesta. Ai niin, unohdin esitellä itseni, että Bandicam on ihan vitun paska. Ja olen Sami Neukkarinen Sipoosta. Tykkään koulunkäynnistä ja englannista todella paljon. Ja tosiaan tämä Minecraft on tosi hyvä peli ja tykkään sienisopasta. Mushroom. Se on niinku mushroom. Mushroom se lausutaan kai ja... Laittakaa kommenttiin alas, että mikä on mushroom englanniksi. Eiköhän se joku talo englanniksi mushroom. Joo. Tähän tulee stovijoukko ja... Joo, ja tosiaan tykkään tästä... Oi joo... Misklik! Misklik! Niin tosiaan, että... Joo, matkin yhtä hamoa tossa äsken. Joo, ja... Oi vittu. Ai niin, äitini on kotona, joten en saa kiroilla ihan hirveästi, koska... Ai niin, ja ES on muuten aika paskaa. Että ES:llä ei pilaa kuin elämänsä, ja todellakin, että sienisopat ovat hyvää tavaraa. Joo, ja tosiaan, että tuossa vois kohta lähteä käymään Sipoon kerdissä. Koska Sipoossa on hyvä paikka kerdille. Joo, ja asun tuolla Sienisettikujaa 34 ja tykkään käydä siellä todella paljon. Ja Sienisettikujalla on todella hyviä ruokia ja kaikkea. Ja todellakin tykkään tästä pelistä. Ja joo, aloitin tämmösen Lari Let's Playn sen takia ruokaa siellä. Aloitin tämmösen Lari Let's Playn sen takia, koska tykkään tästä pelistä ja olen saanut vaikeutteita monilta helareilta. Joo, ja sit tosiaan, että tässä on myös semmonenkin yksi juttu, että tiedossa, että meinasin ehkä kohta ruveta tekemään jostain muustakin Lari Let's Playtä, jos vaan teille käy, että ei pakolla. Jos ette tykkää, jos ihmiset ei tykkää, niin emme sit ala tässä tekemään ja tosiaan, että ihan omaksi iloksi näitä teen ja niin. Joo, ja tosiaan, että tämä on tosi hyvä peli ja tätä kannattaa ostaa. Ei maksa kuin 100 €, jos ostat tuolta Prismasta ja Sipon Prismasta siis tarkoitan. Ja lapiohan ei sit sinänsä tarvitse, koska sillä ei voi tehdä mitään. Lapio on ajan hukkaa. Joo, ja sit tosiaan piti sanoa näistä pikseleistä jotain, että pikselit ovat hyvin toteutettuja, koska jos katsot tohon kohtaan, näet Hitlerin naaman, jossa on iso muna, ja jos katsot niinku vasenta reunaa pikseleistä, näet lohijärmen peniksen, joka on hieno näky. Itse tykkään siitä todella paljon. Ja todellakin tämä peli on siis sellainen peli, jota voi pelata vaikka missä. Että turhaa valittamista en sit kuuntele, että jos kukaan ei tykkää, niin sit ainakin teen näitä videoita. Jos porukka tykkää, niin teen silloinkin videoita. Että voitte päättää, tykkäättekö vai ettekö. Joo, ja tässä olen siis 9. luokalla.
9. luokalla Sipoon ala-aste keskiluokassa. Ja tosiaan, että 9. luokka on kyllä kaikista vaikein luokka näissä ala-asteen kouluissa, että itse en tykkää kyllä yhtään koulusta, että paitsi että kyllä mä tuolla enkun kurssia tykkään käydä, koska osaan hyvin englantia, niin kuin esim. Masro, osaan lausua sen hyvin. Ja tässä nyt niinku, että tällaista Let's Playtä tulee olemaan joka päivä 10 jaksoa. Ja nuo äänet ovat muuten tosi hyvät, nuo uudet äänet, että niistä jos ei tykkää, niin on muuten aika paska. Koska, niin. No niin, ja nyt lähti sienisopat kiehumaan. Ja vittua. Joo, nyt ei tässä valitettavasti nyt toimi nämä sienisopat, mutta näin saamme sienisopat toimimaan. Näin. Teemme sienisoppaa. Juurikin noin. Tosta saa hyvät sienisopat ja tosiaan, että joo, sienisopissa saa heteromaista kamaa. Ja anteeksi tämän kiroilu, mutta tykkään kiroilla, koska olen Sami Sipoosta. Ja kukkia kannattaa laittaa, se ei ole hinttiuden merkki, se on kovan jätkän merkki, jos laittaa kukkia pihalle. Ja hintit voi jättää ihan omaa arvoisa, kaikki hinttihuudet, että kaikki helarit vaan tänne. Minä olen yksi helarista, joka ei välitä muiden kommenteista, että minä olen helari aina. Minulla ei tule ikinä mitään. Joo, ja tykkään tästä pelistä todella paljon, sen sanonut sitä. Tohon voi jättää tollasen, koska siitä pääsee spiderit. Ei kyllä voi. Joo, ja eiköhän tämä olla tässä, että tykkään todella paljon tästä pelistä. Ja tuolla on ruokaa tuossa ja pikseleitä näkyy olevan ja... Ai niin. Tänne pystyy mennä. Veneen alle pystyy mennä. Tämä on ihan totta, että tässä en huijaa teitä. En kyllä siis ole huijannut missään muussakaan, mutta siis minulla on happilaitteet, niin minä en voi kuolla täällä. Kuten näette, en voi kuolla. En voi kuolla täällä, koska katsokaa nyt, minulla on happilaitteet ja olen todella hyvä pitämään hengitystäni. Kun tuo ääni kuuluu, niin se on vaan semmonen, että happilaitteet vähän reiskailee, koska se putki siinä vähän niinku... No mitä vittua? Ja mitä vittua?